me because you look so fine that I really want to make you mine. Mua ei kyllä yleensä saa hiljaiseksi, mutta nyt täytyy sanoa, että äskeinen kyllä veti hiljaiseksi. Tämä meni niin oikeaan paikkaan ja voi sanoa, että niin, oli mullakin kyllä tippalin siis äskeä yhä. Hei, ensiksi kasvuryhmän hallituksen puheenjohtajana mulla on tässä pantu raskas, mutta miellyttävä vastuu kiittää kaikkiin. Eli tietysti ensimmäisenä mä haluan kiittää perustajajäseniä siitä, että ne on pannut tämän jutun alulle. Se ei ole ollut ihan pieni asia tässä maassa. Sitten totta kai kaikki puhujat, jotka täällä on tänään, he on mahdollistanut tämän. Tosi suuri kiitos kaikille jäsenille, jotka tänne on tullut. Tosi suuri kiitos. Sitten kaikki, jotka vielä ei ole jäseniä. Todella suuri kiitos, että olette täällä. Ja kaikki muut, jotka olette täällä, niin se on tärkeää, että me ollaan yhdessä tekemässä tätä. Mut kysytään tosi usein sitä, että mitä tämä kasvuryhmä tekee. Ja mä oon miettinyt, mitä siihen pitäisi vastata, kun oikeasti eihän kasvuryhmä tee mitään. Siis juuri mitään. Ja kasvuryhmä siis se tekee itse asiassa hyvin vähän, mutta se laittaa yrittäjät tekemään paljon. Ja sitähän tämä kaikki on. Eli me ei olla kouluttaja, niin kuin Vilja on sanonut. Me ei olla mikään tapahtumajärjestäjä. Me ei olla oikeastaan yhtään mitään, mutta me ollaan yhteisö. Ja kun me ollaan yhteisö, niin siitä seuraa hyviä asioita. Siis sitten seuraa tämä vertaisparraus. Meillä on kolme asiaa. Vilja, joka on aika tehokas, niin se sanoi, että mun täytyy toimia niin kuin lukkari seitsemälle veljekselle ja varmistaa, että tämä päivä ei jää pelkästään oleiluksi, sillä eihän me olta tultu tänne oleilemaan, me ollaan tultu muuttamaan. Eli meidän ensimmäisenä meidän pitää oppia. Ja tämä oppiminen, niin se on helpointa tällaisessa ympäristössä kuin kasvuryhmä. Jos te ajattelette, että keneltä kysytte neuvoa, kun teillä on ongelma, kehen te voitte luottaa? Kehen toinen yrittäjä voi luottaa, niin se on toiseen yrittäjä. Mä ainakin uskon paljon enemmän siihen, kun joku yrittäjä sanoo mulle jotain. Ja sitten mikä parasta, se uskaltaa sanoa, että se ei tiedä. Mene ja kysy tolta. Sen takia siihen voi luottaa. Jos sä kysyt neuvoa joltain, joka tekee sitä ammatikseen, sen ammattiylpeys ei ehkä anna myötä sanoa, että mä en tiedä. Sä saatat saada väärän vastauksen. Yrittäjältä sä et sitä saa. Jep. Sitten oppimisympäristö. Vertaisparraus, kasvuryhmä. Mihin me täällä kaikella tähdätään? No eihän tässä oikeasti muuta kuin yksi asia, joka meitä kiinnostaa. Ja se on se, että joku muuttuu. Ja mehän ollaan kuultu tänään, että Vilja julkistama törkeä lupaus, siis 15 miljardia. Siinä muuttuu aika moni asia. Ja nyt kun me mietitään tämän päivän puhuja, Kimmo, oikeastaan voi sanoa, että Kimmo muutti Kiinaan. Vinsit on jo muuttanut tässä maailmassa työpaikat. Ei ole ihan pieni juttu. Virpi aikoo muuttaa päivähoidon. Kai, hei, rikkoi yhden monopolin apteekkibisniksen. Paula laittaa koko maailman kestämään paremmin. Se on niin kuin saman luokan juttu kuin, että niin Mika aikoo ratkaista ilmastonmuutoksen. Aika iso juttu. Sitten Chris ja Mikko, niillä on ehkä kaikista vaikea haaste. Ne yrittää opettaa suomalaiset soittaa kitaraa. No sitten hei, miettikää, aina kehutaan kaikki Ubereita sun muita, että ne niin kuin tekee jotain, vaikka ne ei omista mitään. No, Miki Kuusi, sillä on hiton iso ruokafirma, joka jakaa ruokaa joka puolelle, vaikka sillä ei ole yhtään lähettiä, eikä sillä ole edes keittiötä. Eli eikö siinä ole niin kuin alustatalous kohdalla ja pikkuinen muutos? Mun mielestä se on aika hyvä juttu. Ja Hanna pisti Premixissä ihan kaiken uusiksi. Kulttuurista, tuotannosta, myynnistä, kaikki muutti. Eli me ollaan täällä sen takia, että joku muuttuu.
Ja nyt Vilja on erikoisesti sanonut mulle, että mun pitää terottaa teille, että kukaan ei saa lähteä täältä pois ilman, että se on miettinyt, että mikä muuttuu. Ne, jotka on ollut päivällä täällä, niin niille se on ehkä helpompaa, koska siinä oli jo aika monia aiheita, joita saattoi niin kuin mielessään miettiä. Ne, jotka tuli nyt tästä kello 2 alkaen, niin se on pikkusti isompi haaste, mutta hei, eihän me olla täällä, jotta me niin kuin saataisiin helppoja haasteita, vaan että meillä olisi vahva selkä. Eli niin muutetaan. No sitten ihan lopuksi, tämä on tärkeä asia. Kun tämä koko homma, tämä vertausparraus, tämä perustuu yhteisöllisyyteen. Eli yhteisöllisyys, se on isoin polttoaine, mitä maailmassa on. Ja jos me valjastetaan, niin kuin me ollaan kasvuryhmässä tehty, yhteisöllisyys toimimaan, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on semmoisia, me voidaan vapauttaa sellaisia voimia firmoissa, niin kuin tässä itse asiassa, tässä meidän fishbowlissa todettiin, että niin kuin se, niitä on enää vaikea oikeastaan hallita. Ne lähtee liikkeelle ja kasvu tulee melkein väkisi. Kun ihmiset haluaa, kaikki haluaa, sidosryhmät haluaa, kukaan ei ainakaan vastusta. Ja niin kuin tässä just Jere totesi, se imee samalla tavalla ajattelevia ihmisiä. Ja sitten kun, jos joku on ollut kasvuryhmässä niin kauan, että jo, niin kuin me tietysti toivotaan, että alkaa tuntua siltä, että mä osaan jo aika paljon, niin jos sillä osaamisella pystyy auttamaan jotain toisia luomaan kasvua myös jossain toisessa firmassa, niin siinä vasta kokee merkityksellisyyttä omissa töissään. Ja itse asiassa musta tuntuu siltä, että tänään me ollaan kuultu semmoisia esityksiä ja sellaisia asioita, että aika monella meistä tämän toiminnan merkityksellisyyden taso niin kuin kohottautui mukavasti. Hyvä. Hei, mä lopettelen sellaisiin sanoihin, että vaikka tämä on vähän niin kuin tämmöistä kasvuryhmässä lepopäivää tänään, tämä kaski. Täällähän ei nyt niin hirveästi tehdä, täällä on tosi hauskaa ja täällä niin kuin pääsee nautiskelemaan hyvistä ruuista ja kaikista sellaisista. Niin itse asiassa kyllähän tämä on myöskin loistava paikka verkostoitua. Ja nyt kun kasvuryhmässä kaikki tähtää muutokseen, niin tänään on vielä yksi harjoitus. Se on rusettiluistelu. Ja kaikki varmaan olette rusettiluistellut pienenä monta kertaa, eikö vain? Ja rusettiluistelussahan on vain yksi tarkoitus. Eli siinä aiotaan tutustua johonkin ihmiseen. Ja niin me ollaan nytkin järjestetty. Eli tulee rusettiluistelu, tutustutte johonkin ihmiseen. Vilja kertoo lisää. Ja sen lisäksi sitten, niin ennen kuin Vilja lausuu päätössanat, että mä toivotan kaikille tosi hyvää ruokahalua, koska ruokailu ja ruoka on ehkä yhteisöllisintä kasvuryhmän jälkeen, mitä tässä maailmassa on. Kiitos. Helkkari, mutta tämä meidän firma on niin pieni, että nämä meidän törkeät lupauksetkin on niin pieni, että meinas unohtua. Mutta kyllä meillä semmoinen on, että me ratkaistaan osaltamme samaa hommaa kuin Mika, mutta vähän pienemmissä puitteissa. Ja meinataan myös tuplata liikevaihtomme tässä noin 5 vuodessa. Käsissä enää askelmerkkejä, ilta rupeaa olemaan päätöksessä. Mä haluaisin vielä kerran antaa valtavat aplodit meidän kaikille puhujille ja meidän tiimille, jotka on saanut tästä illasta näin mahtavan. Kiitos. Timon kanssa luvattiin teille rusettiluistelua. Ideana on siis se, että kun lähdette tonne syömään, juomaan, nauttimaan illasta, siellä on pelejä, niin siellä viinilaseihin on mahdollista pyöräyttää erilaisia teemoja kasvun
haasteista, mitä tällä hetkellä voi olla. Siellä on 5-6 erilaista teemaa. Voitte valita, mikä teille on tällä hetkellä relevanteinta, mitä te pohditte, mistä te haluaisitte sparralla tai mistä teillä on kokemusta. Täällä on nyt sadoittain ihmisiä, jotka ovat sillä asenteella tätä iltaa viettämässä, että he haluaa auttaa toinen toistaan ja jeesaa toinen toistaan kasvuhaasteessa, niin ottakaa ilo irti. Hakekaa joku, jolla on samanvärinen lappu ja aloittakaa siitä hyvä keskustelu ja mahdollinen sparrailu sitten pidemmälläkin aikavälillä. Kiitos kaikille todella paljon. Tämä oli ihan mahtava ilta.